Ja täällä sitä kävellään tällaisen puhelimen kanssa ihan huvikseen täällä Lahden kaduilla. Kuuluuko tällaisella puhelimella niin kuin oikeasti yhtään mihkään? Joo, en tiedä onko muita kuulolla, mutta tänne kuuluu niin perkeleen hyvin, mutta eihän meillä ole pitkää matkaa. Nämä on muistaakseni aika tehokkaita vehkeitä, että näillähän pääsee monta killusoa. No nämä menee, jos nämä on vires. Mä en tiedä yhtään, onko nämä edes taajuudet kohdallaan. Sen verran mä kattelin taajuuslaskurille, että tämä on niinku kumpikin kaikki nämä näyttää ihan samaa arvoa. Mutta se, että pidemmän päälle, että onko etupään kelat sun muuta. No on mennyt 100 metriä vaan tässä matkaa, että ei tämä nyt sen enempää. Mutta olisi joskus kiva muuten ihan ajankaa testata näitäkin värkkejä. Mennään esimerkiksi jonnekin saatana radiomaston juureen ja yksi lähtee vittu vaikka autolla menee, niin pääsis testaamaan. Mä en edes tiedä, missä kunnossa nää sun akut. Joo, ja nyt ihan paskassa kunnossa, kun kerta toimii. Että ihan asiallisia vehkeitä hän nää. Mä muistan, lähtikö tästä perätinsä täys sallittu 5 wattia tehoon. Näillähän kantaakin sit jo jonkun verran. Hyvissä olosuhteissa voi kantaa 10 kilsoa. Siin vehkeessä, mikä sulla on siinä, niin siitä lähtee vähemmän kuin tästä. Tää oli muistaakseni 3 vai 4 wattin kone. Se oli 2 wattin kone, mutta siinähän ajetaan antennia vaan 1 watti. Sieltä pohjasta tulevasta liittimestä saa sen 2 wattia. Mut joo, nää pelittää. Joo, kyllä nää ihan kunnossa tuntuu olevan ainakin näin lähikusoiluun. Se tietysti kun hyvässä radiomittapaikassa virittäis viimeisen päälle kunnolla, niin vois ruveta toimia vähän eri laillakin. Näin se menee, siellä on Zodiac P23242402, vai mikä se on, tää on Zodiac P3006. No joo, tää oli 2302FM. No niin, nyt sieltä löytyy jo koolinappulakin, mutta ihan hienoja, hyviä vehkeitähän nää perkele on. Näitä tällaisia, kun löytyisi jostain, niin varmaan Tampereellekin kelpaisi nääs. Enpä mä nyt käsiradioa oikeestaan kaipaisi. Tukiasemaa, niin mä oon ajatellut, että sen vois kyllä joskus korjata. Mulla on yhä edelleen antenni katolla, mutta syöttöjohto on ihan paskana. Taattis vissiin nostaa se antenni sieltä joskus alas ja virittää se kuntoon taas. Sitten taattis tietysti jostain joku lällypuhelin löytää, mutta kyllähän niitä löytää vaikka lähimmältä kirpputorilta hintaan 2 €. Joo, niin toi. Ja sitten jos ottaa pikkuvikasen yksilö, ettei ole niin hirveän tarkka siitä, että jos siellä on jotain pientä paskana, joku päätiaste tai joku, niin saa periaatteessa uloskantohintaa noit vehkeet. Mutta tää on muuten ensimmäinen puhelin, minkä mä oon itse joskus rahalla ostanut vuonna 1981, tän P306. Tää muuten maksoi 980 markkaa silloin kaikkien kanavien kiteillä. No nyt sä painoit sitä väärää nappulaa. Vai onko tässä No siellä on se koolinappula, eli tää. Onko se ylä- vai alapuolella se oikea tangentti? Paina sitä X-mittiä vaan, se toinen on se kooli. Sä painoit vahingossa sitä toistakin puolta. Mut joo, tää tästä, nää tuntuis pelaava. Joo, kyllä se paukuttaa. No problemas.